...pohjustukseen, eli Eva Heiskanen kuluttajatutkimuskeskus Helsingin yliopisto, professori sieltä läheltä metsätalosta. Yes, kiitos. kiitos tilaisuudesta tulla puhumaan tänne, ja kiitos Jari, on ihan kiva olla helsinkiläinen, kun kuulee tämmöisiä hyviä tarinoita ja faktoja Helsingistä. Ajattelin ehkä pikkusen vielä lyödä lisää löylyä, ja sain tämmöisen otsikon järjestäjiltä, kun hajautetun uusiutuvan energian potentiaali Helsingistä ja yhteiskuntatieteellinen tietysti lähde vääntämään tätä asiaa paljon monimutkaisemmaksi kuin mitä se on. Tuota, mm, Jari puhui tästä teknisestä tai teoreettisesta potentiaalista ja taloudellisesta potentiaalista ja haluaisin sen lisäksi nyt sit esitellä tämmöisen käsitteen kuin sosiaalinen potentiaali ja miten se voisi entisestään mahdollisesti kasvattaa sitten tätä meidän uusiutuvan energian energiatehokkuuden taloudellista potentiaalia. No, tätä taloudellista potentiaalia voi miettiä monesta näkökulmasta. Maikkari tässä vähän aikaa sitten uutisoi, että että tuota Finlandia talon julkisivu on taas tulossa 60 miljoonaa remonttia sitten vielä on menty törsää laittaa katolle niin melkein 60 000 eurosta aurinkopaneeleja. Että näitä asioita voi vertailla joskus keskenään ja miettiä. Ja tästä nyt tulee tietenkin mieleen, että tätä taloudellista potentiaalia voitaisiin kasvattaa, jossa siirryttäisiin yhä enemmän rakennusmateriaaleihin, integroituihin ratkaisuihin. Tuossa on tämmöinen kaunis uusi rakennus, Copenhagen International School jossa on tuo tota, julkisivu on kokonaan aurinkopaneeleja, joita voi tilata ihan just sen värisiä kuin haluaa. Ja tuossa tuota, alempana on sitten vähän suomalainen enempi karvalakkimalli, mutta Hämeen linnasta tämmöinen ruukin rakentama lähes nolla energiahalli, joka on kokonaan rakennettu elementeistä, jotka joko tuottavat tai säästävät energiaa, kokonaan teollista rakentamista. Ja tuota, tämmöinenhän kehittyy omia aikojaan koko ajan, mutta jos halutaan vielä vähän löylyä lisää, niin, niin kaupunkihan voisi tehdä vähän aktiivista teknologiapolitiikkaa yhdessä muiden kaupunkien esimerkiksi kanssa ja vaatia aa, asiakkaana, että saataisiin enemmän rakennuksiin integroituja aurinkopaneeli-elementtejä. Sitten mennään tähän sosiaaliseen potentiaaliin, joka vähän jo liittyy tuohon edelliseen. Tietysti me tiedetään, että tämä sosiaalinen potentiaali voi olla pienempi kuin taloudellinen potentiaali. Kaikki ovat tietoisia nyt näistä räjähtävistä lepakoista ja kaikesta muusta haitallisesta infraäänestä, jota tuulivoimasta voi tulla. Tämä liittyy nyt sellaiseen ilmiöön, jota kutsutaan nimby-ilmiöksi, in my backyard, eli ei minun takapihallani, joka usein taas liittyy semmoiseen yritysten projektien. Tekijöiden ilmiötä kutsutaan nimellä DAD, DECIDE, Announce DEFEND. Eli päätetään, ilmoitetaan ja sitten puolustetaan tehtyjä päätöksiä. Tämmöstähän me ei haluta. Me ei haluta sitä, että tämä sosiaalinen potentiaali olisi pienempi kuin taloudellinen potentiaali. Onneksi voi olla myös toisinpäin. Sosiaalinen potentiaali voi olla suurempi kuin taloudellinen. Aurinkopaneelien yhteishankinnat on yksi tämmöinen esimerkki. Kuluttajat, kunnat maatilat kokoontuvat yhteen, kilpailuttavat yhdessä aurinkopaneelijärjestelmiä. Niitä on hankittu tätä kautta suurin piirtein 400 tällä hetkellä Suomessa. Ne on aika merkittävää myös, niillä on merkittävä osuus tähän verkkoon liitettyyn aurinkopaneelikapasiteettiin. Niitä on saatu hintaan 25-40 prosenttia alle tavanomaisen hintatason ja tämän toiminnan seurauksena myös avaimet käteen toimittajan lukumäärä on moninkertaista. Noin ihmiset toimii yhdessä, voidaan vaikuttaa markkinoihin. Täytyy vielä mainostaa, että täällä yleisössä on nyt Aurinkopaneelien yhteishankinnan asiantuntija Antti Seppälä, että jos haluatte lisää tietoa, niin hän voi kertoa teille tämän tilaisuuden jälkeen niistä lisää. No, helsinkiläiset ei ehkä aina halua itse organisoida Aurinkopaneelia yhteishankintaa. Meillä onneksi tuo Ilmastoinfo ja tämmöinen aurinkosähköä kotiin, hinta, vertailu tai tarjouskilpailu, riippuu miksi tätä halutaan sanoa. Tuota, tämä on nyt tilaisuus sitten, joka, ke, joka kevät siis ah, he pyytää tarjoukset eri firmoilta ja tuolta voi sitten vaan klikata pyydä tarjous. Ilman tätä hankkiminen on paljon vaivalloisempaa. No tämä oli pieni mainospala läsnä oleville helsinkiläisille, joita aurinkopaneelit kiinnostaa. Mutta tässä oli myös semmoinen pointti, että tarkka silmästi ehkä huomasi, että tuossa toi omakotijärjestelmä on vaan yksi kolmasosa tuosta kerrostalojärjestelmästä. Kerrostalojärjestelmä on vain kolme kertaa toi omakotijärjestelmä. Ja tähän liittyy tietysti siihen, että asunto-osakeyhtiössä, kun halutaan laittaa katolle paneelit, niin kuin Jari näytti sen kauniin esimerkin, ne mitoitetaan yleensä sen kiinteistösähkön, eli sen yhdessä kiinteistössä, taloyhtiössä käytettävän sähkön hissi, rappokäytävät, ilmanvaihto, kiertovesipumppu mukaan. Sitä sähköä ei kannata tehdä myyntiin, se on kannattava ainoastaan silloin, kun voi itse korvata ostettua sähköä 15 senttiä kilowattitunti. Sitä ei kannata myydä pörssisähkön hintaan kaksi tai jotain semmoista senttiä kilowattitunti. No, tähänkin nyt sosiaalinen potentiaali tuottaa ratkaisun. Tällä hetkellä Helsingissä ja Oulussa FinSolar-hankkeen puitteissa ratkaisua, jossa asunto-osakeyhtiön osakkaat voi sitten alkaa ostaa käyttöönsä tätä talojen katolla tuotettua aurinkosähköä, jolloin tämä potentiaali kasvaa. Kannattaa laittaa isompia paneeleja, kun sillä voidaan tuottaa myös asukkaille sähköä. No, tota. Jari jo kertoi siitä, että, että tuota, meillä on myös kilpailu, jolla nyt löytyy maailman ekotehokkain ulkoterassi, talvikäyttöinen ulkoterassi. Aa, se on todellinen uutinen. Tämä viereinen on sitten tuossa noin valeuutinen, eli Oulun malli Helsinkiin. Tämä olisi yksi mahdollisuus tämä on ollut hyvin tehokas järjestelmä Oulussa, jossa rakennusvalvonta on prepannut omakotirakentajia, jotka ovat heti tietysti yllätys, yllätys ottaneet käyttöön rakennusvalvonnan ehdotuksia. Me voitaisiin käyttää tätä samaa ja siinä olisi vielä yksi pieni keinovalikoimaa lisää, Jari mainitsemaan keinovalikoimaa lisää. No, summa summarum, näillä ratkaisuilla, jotka liittyy nyt täällä läsnä oleviin kaupunkilaisiin, jotka kohta menee äänestämään ja läsnä oleviin kuntapolitiikkoihin, me voidaan yhteistoimin, yhdestoimimalla kasvattaa tätä sosiaalista potentiaalia. Muistutan vielä siitä tosiaankin, että mehän omistetaan myös eräs energiayhtiö, joka on kertonut, että toteuttaa yhdessä asukkaiden kanssa mittavan energiauudistuksen, jossa avainasemassa ovat biopolttoaineet, aurinkoenergiat, älykkäät energiajärjestelmät ja uudet energiapalvelut. Lisäksi on toivottu, että ihmiset ottaisiin heihin yhteyttä ja kertoisi tuota, ideoistaan ja me totetaan että otetaan tämä myös todesta ja otetaan puhelinkoura ja soita Helenille ja kerrotaan meidän ideat. Kiitos.